Kotiin on mahdollista saada melkein mitä tahansa palvelua, kampaajakäynneistä saattohoitoon asti. Koti on tuttu ja turvallinen paikka, jossa moni haluaa asua elämänsä loppuun saakka. Ulkopuolisen avun turvin tämä on mahdollista. Moni kaipaa ensimmäisenä siivousapua. Aika ei tahdo riittää lasten tai lastenlasten ja työn keskellä. Liikkuminen on hankalampaa joko vuosien karttuessa tai sairauden yllättäessä, tai ihminen yksinkertaisesti haluaa käyttää aikansa toisin. Siivousapu voi olla esimerkiksi viikoittain tai 2 viikon välein toistuvaa kevyempää ylläpitosiivousta tai harvemmin tapahtuvaa perusteellista siivousta. Siivouksen sisällössä voi olla paljonkin eroa. Kannattaa tutustua huolellisesti tarjotun palvelun sisältöön ja pohtia, millaiset asiat juuri sinulle ovat tärkeitä. Tarvitsetko esimerkiksi apua vain kodin siivoukseen vai lisäksi pyykkihuoltoon? Varmista, että yritys, jonka palveluja suunnittelet hankkivasi, tarjoaa juuri sinulle sopivan kokonaisuuden. Jos asut omakotitalossa tai rivitalossa, voi olla, että tarvitset apua lumitöihin, ruohon leikkaamiseen ja rikkaruohojen kitkemiseen. Kiinteistöhuoltoa voi tietenkin saada siihen erikoistuneelta yritykseltä, mutta moni hoivapalveluyrityskin tarjoaa kodin kunnossapitoa osana palvelua. Keskittäminen on usein järkevää, koska silloin yhdellä käynnillä voidaan hoitaa monta asiaa kuntoon, eikä kotona ravaa koko ajan eri ihmisiä. Varsinaisia hoidollisia palveluja on suuri kirjo. Käytännössä kaikki lähihoitajan ja sairaanhoitajan tekemä työ on mahdollista saada kotiin. Hoivapalveluista tavallisimpia ovat apu peseytymisessä ja pukeutumisessa. Suihkussa voi pelottaa kaatuminen, käsien nostaminen ylös hiustenpesuun saattaa olla vaikeaa tai saunan rappuset tuntuvat liian jyrkiltä. Peseytymisen yhteydessä voi olla mukava saada papiljotit hiuksiin tai parta ajettua, ja tukisukkien jalkaan saamisessa tai nappien kiinnilaitossa voi tarvita apua. Myös aterioinnin järjestämisessä on mahdollista saada apua. Työntekijä voi lähteä kauppaan seuraksi tai käydä siellä asiakkaan puolesta. Lempiateriat voidaan valmistaa joko yhdessä tai työntekijä voi tehdä ruoan valmiiksi. Joissain tilanteissa, esimerkiksi muistin heikentyessä, on hyvä, että joku käy varmistamassa, että ruoka muistetaan syödä. No niin, se olisi päiväkahvin aika 5:00–5:00. Joo. Ulkoilu saattaa jäädä vähälle iän karttuessa tai sairauden tai vamman vuoksi. Haluaisitko lähteä istumaan omaan pihaan tai lähipuistoon? Olisiko mukava päästä käymään uimahallissa, kirkossa, kirjastossa tai konsertissa? Saattajan kanssa lähteminen on helpompaa ja turvallisempaa. Monet hoivapalveluyritykset tarjoavat lastenhoitoapua. Apua voi hankkia kotiin satunnaisesti tai vaikka säännöllisesti viikoittain oman harrastuksen ajaksi. On yrityksiä, joissa työskentelee lastenhoitajia. Toisissa yrityksissä on koulutettuja hoitoalan ammattilaisia, jotka kykenevät hoitamaan myös sairasta tai erityistarpeista lasta. Perheen kannalta on yleensä hyvä, jos hoitaja on tuttu. Näin lapsi ei vierasta, kodin rutiinit ovat selviä ja hoitaja pystyy keskittymään lapsen kanssa olemiseen ja muihin yhdessä sovittuihin tehtäviin. Joissain yrityksissä on mahdollista sopia lastenhoidon yhteydessä myös kodinhoidollisista tehtävistä. Kuinka mukavaa onkaan tulla kotiin, kun pyykit on rivustettu, keittiön lattia on imuroitu ja pöydällä tuoksuvat tuoreet sämpylät, joiden leipomiseen osallistunut lapsi on ylpeä saadessaan tarjoilla iltapalaa vanhemmilleen. Kotiin siis hankitaan nykyään monenlaisia palveluita. Osa niistä saa asuinkunnalta tukea, mikäli kotona selviytymisessä on erityisiä haasteita. Yksityisen palveluntuottajan asiakkaaksi pääset ilman jonotusta, ilman hankalia selvityksiä, ilman viranomaispäätöksiä. Yksityisen palveluntarjoajan asiakkaana päätät itse, millaista palvelua haluat kotiisi, koska sitä haluat ja kuinka paljon. Valitsemalla pienen yksityisen palveluntuottajan olet mukana luomassa hyvinvointia ja työpaikkoja omalle kotiseudullesi. Paikallinen toimija tuntee seudun sekä sen ihmiset ja palvelut. Pienessä yrityksessä välitetään työntekijöistä ja asiakkaista. Yksityinen kotipalvelu saattaa tulla asiakkaalle huomattavasti edullisemmaksi kuin sama palvelu kunnan tai kaupungin tuottamana. Meiltä saat lisää tietoa Tampereen seudun palveluista. Hoivapalvelu Valkokulta Oy on vuonna 2011 perustettu hoivapalveluita tarjoava yritys.
Palvelemme kotona asuvia ikäihmisiä, lapsiperheitä ja muita kotihoitoa tarvitsevia. Tavoitat meidät puhelinnumerosta 044 987 7815 ja sähköpostilla osoitteesta info@valkokultahoiva.fi. Pyrimme siihen, että asiakkaan luona alkaisi aurinko paistaa työntekijämme saapuessa. Yrityksemme toimintatapoihin kuuluu, että asiakkaalle voi aina sanoa kyllä. Meillä on mukavaa yhdessä. Annan sinulle aikaa. Pysähdyn juuri sinun kohdallasi. Kaikki haluavat asua kotona. Meidän avullamme se on mahdollista.